Mitä palkankorotuksesta kannattaa tietää? Palkkasi voi nousta sekä yleiskorotuksella että merittikorotuksella. Yleiskorotus tarkoittaa sitä, että palkkoja nostetaan työehtosopimuksen mukaisesti. Näistä korotuksista neuvottelevat liitot, esimerkiksi me asiassa. Jos olet TESin piirissä, niin työnantaja on velvollinen maksamaan yleiskorotuksen. Tämän lisäksi on olemassa merittikorotus. Siitä päättää yksin työnantaja. Se perustuu joko hyvään työtulokseen tai vaikkapa kasvaneeseen vastuuseen. Tätä korotusta ei siis tule automaattisesti, vaan työnantaja päättää, kenelle sellaisia jaetaan ja millä perustein. Palkankorotuksista voi ja kannattaa neuvotella. Mieti, miten työsi on muuttunut ja miten olet kehittänyt osaamistasi. Perustele pyyntösi faktoilla. Asia auttaa palkkaneuvonnassa ja vaikuttaa siihen, että yleiskorotuksia ylipäätänsä saadaan. Liittoon kuulumalla tuet tätä työtä ja tarvittaessa saat myös apua oman palkkasi neuvotteluun.